Kolehmainen taistelee, ei mene ränniä pitkäksi pois alueelta. Tämä kiekko on nyt tuosta Tappara pelaa ja nyt on paikka tehdä se ottelun ratkaiseva maali. Plihal ei pysty vielä pistämään kiekkoa reppuun, roikottaa vain rystynä, kiekko päätyy ja sitten katsotaan. Kalpalle tulee ilmeisesti rangaistus, kyllä, ja se takaa jo loppuu siihen 21,8 sekuntia. Nyt on sitten Tappara pelaaja siellä maissa ja mitä siellä pidetään, katsotaan. Pekka Saravoko siellä. Kyllä Saravo, ja tässä näette, sieltä tulee taklaus ja ai. Saravo ei ehdi yhtään vastaanottamaan. Kolehmainen niittaa taklauksen ja Saravo tippuu sinne. 11 jäähy. Tänään ja nyt on Saravo ilmat. Siellä ovat vain pihalla, eli siihen Pallean seudulle tuo taklaus tulee. Ja ryntäys ja Kolehmainen saa tästä vitosen, eli Kolehmaisen peli päättyy 20 sekuntia ennen pelin loppumista ja Kolehmainen lähti päätä pudistelemaan sinne pukukopin suuntaan jo. Ja näin tämä loppukiri, mitä ilmeisemmin loppuu Kalpan osalta sitten tähän. Saravo nousee sieltä ylös, mutta toivotaan nyt, ettei Saravo ole sen vakavampaa sattunut kuin vain ilmapiellä. Joka tapauksessa Kolehmaiselle nyt